Mä oon Aaro Lasinjoel, 23-vuotias vapaaottelija Hyvinkäältä ja mä oon nyt tekemään keitsisopimuksen ja aloittaa mun ammattilaisuran. No mä aloitin kamppailu-urheilun pienen poikan faija laitto karateen, mutta sitä ennen mä yritin kyllä kaikkea urheilua. Olin tosi huono urheilullisissa lahjoissa, mutta sitten silloin 12-vuotiaan karateen ja sitten vapaaotteluun siirryin 15-vuotiaana. No mä ottelen sen takia, kun no en mä oikein tiedä mitä muutakaan tehdä. En mä oikein mitään muuta osannut tehdä kuin tätä. Mun tavoite on ottelijana ja urheilijana niin kuin laittaa kaikki peliin nyt nuoren tähän hommaan ja ottaa hienoja matseja ja muistoja. Ja sitten ehkä tää homma antaa mun olla ja mun ei tarvitse kellekään selitellä sit enää aikuisena mitään. Ja tää jättää mut rauhaan tää otteleminen yleensäkin. Mä oon vähän erilainen eri tyyppien seurassa, että mä oon perheen kanssa tosi ystävällinen ja huomaavainen ja sit mä oon nuorena kaupungilla paljon olin, niin siellä oli semmoista vähän kovuutta tuli ja syljettiin ringiä kaupungilla keskenään ja sitten salilla se kaikki niinku on yhdistetty niinku ja ollaan niinku taottu musta niinku mies. Ihan ajattelevainen ja välillä vähän kovakin. Mä sanoisin, mun vahvuudet ottelijana on selkeästi se, että mä pystyn muuntautumaan roolista toiseen niin kuin ottelutilanteen tai vastustajan mukaan. Tai sit kans mä ottelen matsit yleensä alusta loppuun koko aika niin kuin kasvavalla temmolla ja niin kuin koko aika vielä vähän lujempaa ja mä aina menen tulta päin. Mä ajattelen ennen ottelua yleensä vaan, että kyllä tää tästä, että nyt vaan annat mennä ja annat vaan itsesi tehdä, mitä teetkin. No kun mä katson vastustajan silmiin, niin se riippuu useasti aina se oma fiilis siitä, että millä energiaa se kaveri tulee ja millä me ollaan tulossa siihen matsiin. Ja se riippuu just matsin mukaan, mikä on tarpeellista, millä fiiliksellä mennään.